Eihän me jukka paljon mitään tehty, ei tää mikään siis sankaritreeni ollut, mutta aika hyvä olo kropassa. Mm. Voiko näin vähällä saada mitä aikaiseksi? Ilmeisesti voi. <laughs> se on jännä juttu, että jos tekisi tämmöisiä mikrotreenejä, mutta tekisi niitä melko usein ja pitäis sen tavallaan sen paketin virtaavana, niin voi olla, että voisi paremmin kuin se, että tekisi tämmöisiä jätti sankaritreenejä. Mm. Oikeastaan niin kuin se koko niin kuin ajatus mistä movementsteamikki lähti, niin sehän on syntynyt siihen tarpeeseen saada päivittäin sitä jotain liikettä kroppaan, mm. on se sitten vaikka alaselkä ollut kipeä mm. tai olkapää ja usein me ajatellaan siitä niin kuin liikkeestä tai siitä että mikä niin parantaisi meidät, että se pitää olla jotain majesteettista isoa, mm. pitää tulla hiki mm se pitää näkyä jossain älykellossa jonkinlaisena mm. käppyränä. Kun totuus on se, että se on mitä mitätön viiden minuutin setti jossakin vaikkapa työpäivän aikana siinä puhelun lomassa tai, tai puheluiden välissä tai missä tahansa. Se viisi minuuttia, se yksinkertainen ympyräliike, mitä säkin teit, mm. eihän se näytä miltään. Ei se, niin kuin, se ei ole niin myyvä, mm. mutta kun se tuntuu pirun hyvälle. Se palauttaa kroppaan sitä liikettä, mitä se on kaivannut. Ja, se tuntuu liian helpolta ollakseen totta. Että se voisi palauttaa kehoon jotakin semmoista, mitä sieltä on ehkä ajan mittaan kadonnut. Meidän pitää vaan luopua semmoista ajatuksesta, että liikkuminen on urheilua, liikkuminen on puolitoista tuntia hikoilua. Vaan se liikkuminen on se, että mä nousen tästä tuolilta ylös, teen vähän jotakin liikettä ja sitten mä palaan tähän ja jatkan sitä, mitä mä olin tekemässä. Se on sitä, mitä kroppa kaipaa. Tuolla meidän salilla lukee semmoinen Lasten kirjoittama Liidulla kirjoittanut liike on läke. <tos> <tos> no on aika monta vuotta sitten kirjoittanut liike on läke, mutta emme ole koskaan halunneet sitä pyyhkiä pois, se on niin hyvä. Mutta se on totta, että nyt olen itse oppinut, että jos tulee joku häikkä, niin järjen rajoissa se pitäisi pitää se systeemi siltä vaan vähän niin kuin käynnissä. Mm. Et mulle tuli vähän noin puolitoista vuotta sitten aika siis todella ikävä selkäjuttu. Liian raskaalla siis repulla juoksin, valmistauduin Kilimanjaron valloitukseen ja sain semmoisen selkähäikän itselleni sitten aikaiseksi. Se oli niin raju, että mä en uskaltanut ulostaa viiteen päivään. Hmm. mulle sukat ja äh, alkkarit. Ja mä, siis mä, olin todella, todella niin kuin huonossa jamassa, mutta sitten se lopulta meni niin huonoksi, että oli pakko lähteä sairaalaan hakemaan semmoinen kipupiikki. se oli jännä, kun ei tullut mieleenkään, että tilaa normaalin taksin, tämmöisen niin kuin sedanin, vaan mm. tilattiin tilataksi, että mä pääsin niin kuin tavallaan kävelemään sinne sisään, koska ei, ei voinut kumartua. Sitten mä sain se kipupiikin, eikä se heti sitä laukase, mutta sitten se lekuri sanoi, että eikö niin, sä asut tuossa kauniissa Tämä tapahtui Jorvissa. Mm. joo. Mä sanoin, että siitä vaan hyvin hitaasti kävelet kotiin. Et sinne on hyvä saada aineenvaihdunta. Hei, meidän pitäisi perustaa semmoinen vapautusliike. Mä ajattelen, että tämä liikekeppi vapauttaa liikettä, mutta se vapauttaa myös mieltä ja sitä kautta kaikkea muuta. Ja se pitäisi tehdä niin, että siinä olisi matala kynnys. Mä oon itse huomannut, tiedätkö, että tämä jumi, sitten kun ajaa itsensä jumiin. Nyt en ole vähän aikaa ollut pahassa jumissa, mutta olen joskus treenannut niin, että mä oon niin semmoisessa kokonaisvaltaisessa jumissa. Niin koko aika on aika ahdasta, aika tuskasaa ja Todennäköisesti se johtaa passivoitumiseen. Se niin kuin ruokkii sitä jähmettä ja lopulta on myöskin masentunut. Mm. Niin jos vaikka osalle porukkaa ottaisi yhteiseksi tavoitteeksi sen, että niitä jumeja purkaisi semmoisella näennäisen mitättömillä treeneille. Mm. Kyllä se on joku kaikille se, se kehon liikkeen palauttaminen, se että siinä lähtökohtaisesti ei olisi koko ajan rajoitteita, semmoisia niin jumeja, kipuja, sattuu kun nousee mm. tuolilta ja sattuu kun nostaa kättä ja näin poispäin. Eli se on niin kuin, mun mielestä se, mistä kaikkeen pitäisi lähteä liikkeelle. Ja vasta sitten, kun me saadaan joku semmoinen niin baseline sinne, joku semmoinen mm. tietty taso, että tämän alle mä en mene, vaikka olisi kuinka huono päivä, että mun pitää olla niin kuin, kuumeessa, mm. että mä menen tämän alle, niin sitten kun me saavutetaan semmoinen taso, niin sitten siihen pystytään lähteä niitä haasteita kasaamaan ja niitä voi sitten olla mm. vuoden mittaan useampiakin, mitä ei tietenkään niinku järkevällä ohjelmoinnilla samaan aikaan yritetä tavoitella, mutta jos se baseline pysyy ja koko ajan tasaisesti nousee, niin silloin me ollaan vahvolla ja, ja, ja silloin siitä liikkeestä alkaa taas nauttia, koska se ei tunnu pahalta, mutta jos se baseline tippuu, niin kaikki tuntuu pahalta. No mulla on tällä hetkellä just nyt semmoinen olo, ja on ollut aikaisemmin joskus, Virpi on ohjannut, kun se on käynyt sun koulutuksessa, ja sitten säkin viime viikolla ohjasit, niin mulla on semmoinen olo, että tämä on se tila, minkä mä haluan, tämmöisen olon mä haluan kroppaa. Mutta tämähän on semmoinen juttu, että ei, ei toi kepin hankkiminen niin kuin riitä. Se, että osaisi sillä oikeasti harjoitella, niin se vaatii vähän perehtymistä, se vaatii semmoista nöyrää, kärsivällistä opiskelua niin kuin hetken. Tai, tai siis kyseessä siitä jutusta kiinni heti, kunhan joku toinen näyttää ja ohjaa ja auttaa. Hmm. Ei siinä, se ei ole niin vaikeaa siinä mielessä, mutta jos saat yksin sen kepin kanssa, niin et sä keksi sitä. Eli tämä vapautusliike, mitä mä nyt mietin, niin mehän tarvitaan varmaan ensiksi näitä koekanineja Siis me tarvitaan ihmisiä, jotka haluaa niin kuin sen parhaan tällä hetkellä saavutettavissa olevan fiiliksen kroppaansa ja mielensä. Ja sitten ne tulee vapautusliikkeeseen. Sitten me harjoitellaan tätä ja opetellaan niitä. Sitten sitä kautta saadaan tämmöinen niin kuin ikään kuin konseptitodiste, että näin se menee. Se ei riitä, että sulla on se työkalu nimeltä Movement Stick, vaan se, siihen tarvitsee sen valmennuksen mm. ohjaamisen alkuun. Ei, ei tietenkään osa. Mm ne liikkeet on onneksi helppoja, ne no, on teknisesti suhteellisen helppoja, mutta ne pitää kuitenkin ensin jonkun näyttää sulle, että mitä sun pitää tehdä. Niin, että sä keksi niitä, jos sulla on pelkästään keppi, niin sä et itse niitä keksi, vaan sä tarvitset siihen sen alkuvaiheen opastuksen. Mä olen samaa mieltä, että ne on melko helppoja, ja sitten ne on siitä mukavia, että ne on skaalattavia. Joo. Tarkoitan tällä sitä, että Öö, niin paljon kuin arvostan esimerkiksi joogaa, niin siellä on sellaisia asentoja, johon ei jäykkä ihminen, tottumaton ihminen ei pääse. Mm. Mutta tuossa useissa noissa liikkeissä mulla tulee sellainen olo, että vaikka tämän ja tämän suhteen niin on jäykkyyttä tai heikkoutta tai liikerajoitetta, niin mä pääsen siihen asentoon, jossa tapahtuu niitä hyviä vaikutuksia mun mm. Kudoksissa. Eli eikö niin, siis toihan sopii ihan niinku semmoiselle pökkelölle. Kyllä. Ja sanoisin, että se Ehkä ne isommat hyödyt on juuri siellä, mihin niin normaalisti ei mentäisi, tai että sulla on jotain rajoitteita ja sen vuoksi sä et mene niihin asentoihin. Mm. Sä, et, sä et tuota tiettyä liikettä sen takia, kun sä tiedät tai ainakin epäilet, että se sattuisi tai, mm. tai kokemuksesta tiedät, että ei sulla ole mitään asiaa, niin kuin mm. vaikka vai joku joo-kaasana niin mm. on hyvä esimerkki siitä. Jos ei ne kantapäät mene maahan siinä hallaspään katsomassa koirassa, niin ei ne mene, vaikka kuinka joku huutaa siinä koron vieressä. Että. Onneksi ne Tosi nykyisin on näitä militantteja joogeja, mutta joo totta. Toi, että sitä kynnystä lasketaan, se lisää todennäköisyyttä harjoitella. Kyllä. Ja jos me avataan, avataan ovia mm. huoneisiin, jotka on muuten pysynyt kiinni, niin sen se stikki tekee. Se, niin kun se avaa sen oven. Sulle Sulle kirjaimellisesti syntyy kehoon lisää tilaa sen stikin avulla. Ja kun sulla on lisää tilaa, missä sä pystyt liikkumaan, tuottaa voimaa, tuottaa liikettä, niin silloin sä alat hyödyntää sitä. Mutta jos ei mulla ole mitään, mistä mä lähden rakentamaan sitä, mulla ei ole se tilaa, mä oon ihan lukossa, niin silloin mä, niin kuin, mä käytän sitä, mitä mulla on käytettävissä. Ja se yleensä tarkoittaa ikääntyessä sitä, että se koko ajan vähenee. Vähenee ja vähenee ja sitten se on loppujen lopuksi sitä, että ei näe kävellä. Hmm. Siirretään vaan painoa niin, niin, jalalta toiselle, koska se on, se on se tila, missä sä pystyt elämään. Mä olen siinä käsityksessä, että tämmöinen kannattaisi tehdä niin, että jotenkin osaisi yhdistää sen kehollisen vapautumisen, sen niin kuin kehon li, vapautusliikkeen ja sitten pitäisi olla samaan aikaa, ehkä myös mielen puolella. Jotain. Tai mm. siis mä ajattelen niin, että kehoa ja mieltä ei kannata erottaa. Ne on, ne mm. on niin kuin erottamattomat. Niillä on aina toisinsa heijasta. Tähän vapautusliikkeeseen täytyy ylittää jotain muutakin kuin pelkästään se kepin kanssa tehtävä jumppa. Mm. Sä sanoit tosi fiksusti tuossa, kun juteltiin, että ei vanhoilla ihmisillä sen takia luut murru, että ne luut niin hauraita, vaan sen takia niillä on enää tasapaino. Mm. Mikä on siis totta. Mainitsit on vaikka se, että miltä tuntuu mennä lattialle. Että onko se lattialle meno ja sieltä ylös nousu, onko se niin vaikeeta, että et halua mennä lattialle. Siis tämmöinen perusasia, että jos sulla on avoin lattia leikitään, että siellä nyt on, vaikka lasten kanssa pitäisi leikkiä tai lasten lasten kanssa. Niin se, että sä ylipäänsä sinne vai pysytkö sä se niin pystyasennossa. Ja sitten kun se meet lattialle, meetkö siihen niin kuin pitkälle sen lapsen tasolle, kun se lapsi on vatsallaan siinä ja se mm. jotain legoja laittaa, niin metsä siihen. Kun se nouset sieltä ylös, niin joudut sä aina kääntyä niin kuin mm. ja sitten konttaamisen kautta pikkuhiljaa kasata itsesi. Vai pääset se sieltä, niin kuin, kun sä oot tai selälläsi ja sä oot sen lapsen kanssa, lapsen lapsen kanssa ollut, niin miten se sieltä tuut ylös? Mm. Koska Niitä on semmoisiakin, että ei ne tarvitse käsiään siihen. Mm. Ne nousee istumaan ja sitten kerää jalat ja ne on pystyssä. Kyllä. Ja sitten on niitä, että jos ei niillä ole mitään, mistä ne kiipeis ne ei meinaa päästä pystyä. Mm. Tämä on iso kysymys. Mä näen tätä nuorissa. Mä, mä tiedän 30-vuotiaita ihmisiä, jotka sanoo, että he kokee hirveän epämiellyttäväksi tehdä harjoitteita lattialla. Se, se kroppa on vieraantunut siitä. Kun sieltä ei pääse ylös vai sinne ei oikein viitti mennäkään? Varmaan kaikki. Se, mm -hmm. että sinne on vähän niin kuin ahdistavaa mennä. Se, että niin tietyssä asennossa, koska se, että mitä, mitä, miten painovoima vaikuttaa sun, kun sä oot jalkojen varassa, on erilainen kuin se, että sä voit kyljelles, selimakuulle ja näin poispäin. Ja mä hyödynnän tätä esimerkiksi, jos on ihminen, joka on täysin lukossa jostain syystä, että se on niin sanottu, se on, niin on prässätty edestä ja takaa, ei enää oikein liiku mihinkään, niin mä en itse asiassa tee välttämättä jalkojen varassa kaikkia harjoitteita, vaan jos on mahdollista, niin me mennään kyljelle, koska jos mä laitan ihmisen kyljelle, niin se painovoima vaikuttaa siihen kehoon eri lailla, mä pystyn esimerkiksi hengittämällä, hengitysharjoituksilla vaikuttaa siihen kroppaan vähän eri lailla. Tämä vapautusliike, siis tämä liikekeppi juttu, ja tässä on kysymys siitä, että osaa rakentaa turvallisen ylöspäin viettävän polun, jossa on myös mahdollisuus pysähtyä ja evästää ja ehkä tulla vähän alaskipäin, jos on tarpeen. Ja sitten taas jatkaa turvallisesti pienillä askeleilla eteenpäin tämmöisten mikrotreenien kautta. Koska mua kiinnostaa nyt tämä, kun mä, mä oon ajatellut, että me kerätään siis haasteisia ja rajoitteisia. Ja Tosiasiassa molemmat on sama ryhmä, niin ei vaan aina huomaa. Sitä. Haasteiset haluaa tehdä mahdottomia juttuja, rajoitteiset haluaa tehdä tavallisia juttuja, mutta molemmilla on niin kuin sama. Pohjalla on molempien täytyy haastaa itseään ja purkaa rajoitteja, vapauttaa itseään niistä rajoitteista. Ja sitten mä uskon tämmöisen, siis mun käsitys ylipäänsä liikunnasta ja niin kuin kehoon liittyvistä asioista, että me ollaan joka tapauksessa niin eri tasoilla kaikessa, mitä me tehdään. A, on ihan täysin turha arvottaa itseään sen perusteella, että joku muu pystyy johonkin ihan hämmästyttävää. Tai on väheksyä, siis on saatanan tyhmää väheksyä jotain ihmistä, jos hänellä on joku siis ajatus siitä, että sä vertaat itseäsi joko toista ihmistä alaspainaan tai itseäsi mitätöiden. Niin se on ihan älytöntä. Me ollaan hmm. kuitenkin, me ollaan toistaiseksi elossa, homma ei jatku. Ja Kannattaisi vaan yrittää nauttia siitä kropasta, mikä on nyt annettu, niissä rajoissa, mikä meille on mahdollista, eikä miettiä, että jumalauta, kun toi pystyy yhden käden käsin seisomaan. se vapautusliikkeen idea olisi myöskin vapauttaa itseään semmoisista niin epäterveistä kehollisista ihanteista. Mm. Vapautua myös niistä semmoisista, vaikka nyt jos sulla on mm. selkä ollut kipeä, mm. niin ihmiset pelkää pyöristää selkää mm. ja kiertää selkää. Mm. Ei siinä ole mitään vaarallista siinä liikemallissa. Siinä mm. ei ole yhtään mitään vaarallista. Jossain tilanteessa voi olla, että se, se liike on poissa käytöstä. Niin. Ja, ja silloin pitäisi niin ensin palauttaa muita liikkeitä ja sitten vasta palata kiertoon, jos mm. ihminen on tosi lukossa. Mutta se, että jos niin me kategorisesti kielletään, mä oon kuullut näitä, että mm. mä en muuten koskaan kahvakuulaan, se, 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 se hajottaa selän. Tai että Kyykkö kyykky hajottaa puolueet, ei saa mennä vaakata alapuolelle. Tämmöisiä niin kun urbaaneja legendoja on edelleen ihmisten keskuudessa ja, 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 me kärsitään niistä, tai tietyt ihmiset kärsii niistä, koska se rajoittaa heitä jo niin lähtökohtaisesti tekemään sitä, mihin se keho, keho on itse asiassa hyvin taipuvainen tekemään. Tämä, tää, tää, on a, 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 siis jumalauta Siis tämä kun mä oon kuullut, että jopa ortoperi voi varoittaa kiertävistä liikkeistä. Mm. No, eikö Jumalalta kaikki, mitä me tehdään, ole kiertäviä liikkeitä? Sä voit ottaa valokuvan jostain asennosta ja sanoa, että tässä keho liikkuu sakittaalitasossa, eli eteen taakse suunnassa. Mutta jos sä rupeat katsomaan ihmisen liikettä, niin. niin ihminen ei voi liikkua ilman kiertoa, jos jossain syntyy kierto, Aina? Aina. Joko se on niin kuin näkyvää, mm. eli sun kroppa mm. kiertää ja sitten kaikki voi kaukaa, mm. ihan, ihan noida sun kiertoa. Tai se on nivelen sisällä tapahtuvaa liikettä, kiertoa. Mutta se, se kroppa vaan yksinkertaisesti tarvitsee sen kierron, jotta se pystyisi liikkumaan. Niin siis nivel ei ole sarana? Ei, kehossa ei ole yhtään saranaa, vaikka joku on aikanaan keksinyt sarana mm. nimen niin se kehon liike ei voi perustua saranaan. Jos se perustuisi, niin me taas koko ajan korjaamassa niitä niveliä, koska ei ne kestäisi sitä painetta. Joo. Meidän pitää ehkä vähän treenata lisää. Vaihdetaan kamat ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Viimeisessä jaksossa. Tämä, mitä sä sanoit äsken, että se keppi on siinä suurin piirtein vasemman jalan edessä. Ei se ole niin nuka. Tämä on ihmisille ihana kuulla. Cool, koska on niinku ammoloakin. Joo. Mutta tämä siirto. se. Tai isot sitten Ja... Niin. Mikä on tietysti kaikkien toimistossa työskentelevien ensisijainen tavoite. Kyllä, kyllä.